poliis on talon Antti Härmästä päin. Keräjoukkojen rynnistä väin. Olot Suomes oli muuttua katalaks, mutta Antti pani kapinoitsijat matalaks. Ja pullot ne pani kontissa klunk, pani Antilla kurkussa klunk, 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 klunk. Kului rajalta uhkaava huuto, tuli Antillen kortteerin muutto. Läksi ison talon Antti Karjalahan, pani vastustajat vapaajamahan. Ja kun polosut ne pakohon loikki, Antti karjaasi, nyt välit on poikki. Ja kuulat ne pani piipussa klunk, pani polsujen kintuissa klunk, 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 klunk. Kuula ruisku pani tärärättättättä, piti polsujen asemansa jätätättättä. Polsuja Venäjän maan, valko-upseereita kunnioittamaan. Mutta Antti kun karjaasi huomion, niin polosut sai kuoleman tuomion. Ja kuulat ne pani piipussa klunk, pani polsujen kintuissa klunk, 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 klunk. Kuula ruiskut pani tärärättättään, piti polsujen asemansa jätätättättään.